Tilaisuuden juhlapuhujana toimii kansanedustaja Olli Immonen, joka toimii myös Suomen Sisun tämänhetkisenä johtajana. Tapahtumassa tulemme kuulemaan useita mielenkiintoisia puheenvuoroja niin paikallisilta kuin myös Lapin ulkopuolisilta ihmisiltä. Monet puhujista esiintyvät ensimmäistä kertaa näin suuren yleisön edessä, joten olkaamme heille myötämielisiä ja jaloja. Mikäli nyt koetaan osaksi samaa suomalaista jatkumaa heidän kanssaan. On kuitenkin hyvä huomata, että tätä kunnioitusta ei anneta viranomaista sensuuria, kuten rakavat päättäjämme ihmisen tuo. Haluan kiittää teitä kaikkia isänmaalaisia ihmisiä. Ja aivan erityisesti niitä, jotka omalla paikalla toimivat rahoilla. Tässä on hyvä ottaa Suomen pohjoisen kansallisen ja mieleen. Tehdään tässä päivästä ikinä. Niistä on mielessä. Seuraavaksi puhujaksi saapuu Reino Kotiranta. Ja Suomen Sisun johtaja Olli Immonen. Kiitoksia Pekka. Monessa koulussa kehitetty ja monessa liemissä uitettu. Arvoisat läsnäolijat, hyvät ystävät, ensinnäkin haluan toivottaa oikein hyvää suomen kielen päivää teille kaikille. On äärimmäisen hienoa nähdä, että tänne on saapunut tänään näin suuri joukko nimenomaan tänä päivänä, suomen kielen päivänä, paikalle osoittamaan mieltä näiden ensiarvoisen tärkeiden ja hyvien asioiden puolesta. On suuri kunnia saada olla puhumassa täällä tänään. Myös suomalaista kansallisidentiteettiä on pyritty murentamaan järjestelmällisesti jo pitkään eliitin pakkosyöttäessä kansallemme monikulturismin ja globalismin ideologiaa. Onneksi emme ole, sillä kun kerran joku Euroopan maa altistetaan, niin sulle ei anneta tilaisuutta sitten vastata sille takaisin. Eli se valtamedia kyllä niin kuin vääristelee näitä asioita ja siinäkään ei tullut oikeasti selväksi, että mitä me haluttiin sanoa. Ja vapaana yhteiskuntana me tullaan voittamaan tämä peli. Korruptoituneiden poliitikkojen ja eurostoliittopolitiikan aika on jo ohi, vaikka ne ei välttämättä sitä itse tajuakaan. Että kiitos vielä kerran, että täällä on näin paljon jengiä. Hyvää te, hyvää me ja hyvää Suomi! No niin, kiitos Iri. Teemme semmoisen muutoksen ohjelmaan, että me viimeisen puhujan jälkeen päätämme tällä olemassa olevalla yleisöllä tämän tilaisuuden maamme lauluun. Hyvä Suomi!
Tänään oli suomen kielen päivä, mutta Rovaniemellä ei Lordin aukella puhuttu kovin kaunista suomen kieltä. Huutamista, kiroilua ja muuta semmoista epäkunnioittavaa kielenkäyttöä suomalaisia kohtaan. Sellaisten tahojen toimesta, jotka on usein ainakin väittäneet tai antaneet ymmärtää, että kannattavat sananvapautta ja mielipiteen vapautta, mutta se tekopyhyys on kyllä niin läpinäkyvää joka paikassa. Ja merkittävin ongelmahan on se, että vaalikopissa mielipiteen vapautta rajoitetaan, muun muassa vaalipiireillä. Se on hyväksytty niiden taholta, joka on niin sanottua vihapuhetta mölisseet joka paikassa. Eli sananvapaus on ollut ihan vain semmoinen keppihevonen, käyttäen klise-sanaa jo. Mutta kuitenkin en ole huomannut, että semmoista yleistä ja uskottavaa ja kokonaisvaltaista ymmärrystä joillain maahanmuuttokriitikoilla olisi sananvapaudesta, mielipiteenvapaudesta ja ilmaisunvapaudesta. Eli se kokonaispaketti on aika, saattaa olla jopa vähän liian monimutkainen heidän käsityskyvylleen.